Dadissa rämpittään morja jatketaan Mario 3D-lään läpipeluuta. Viime kerralla hoidettiin toi pätkä, mikä tuolla alaruudulla näkyy. Ja tällä kertaa hoidetaan tää Vitosworldin loppuun. Ja todennäköisesti ehditään aloittaa myös sitä kutostakin. En usko, että toi linna niin pitkä paikka on. Ja täällä on tosiaan tällä kertaa tarjolla näitä isompia Goombealta löytyy. No Tanu, hitto, että on muuten siisti maisema. Siis niinku nyt tuolla on tommosia tuuli... ei toi ehkä tuulimylly on tommosia tuulivoimaa systeemi... Miten hemmetistä toi? Ah, okei, piti painaa vaatapohjaa. Tommosia tuulisysteemejä ja vettä näkyy tuolla. Hienon näköistä. Tää ois varmaan niinku tosi erottinen kenttä pelata tota niin toi 3D päällä. Mutta niin me ei valitettavasti tehdä, joten nyt täytyy vaan yrittää pitää mahdollisimman paljon tätä kopterisysteemiä ilmassa, että meillä on eniten pelivaraa liikkua. Ja nyt on kyllä aika hiton mehukas tilanne, mun on pakko... Oh. En tiedä monta one-upia tosta oikein tuli. Okei, no näkee sitten kun mä editoin tätä, mutta ainakin useampi kuin yksi, toivottavasti. Okei, siinä olikin tommonen turbohyppymeininki ja siinä kuoli semmonen kaveri. Ja tuolla on Starcoini. Ja nyt kun kerran semmonen nähtiin, niin kyllä mä sit sen käyn nappaamassa. Noin hienosti. Oikein se olikin vasta eka. Ja nytkö mun pitää ylettyä tohon noin? Okei, se olikin huomattavasti helpommin kuin metsä näytti. Uusi yritys. Noin ikään, oikein nätisti menee. Sitten tosta Fyffendöeroksien kohdalta mennään tänne ylös. Kyllä, oikein nätisti. Siitä oikein hyvin meni ja... Osaas mä kattoo tää kopteri päällä tätä meininkiä? Okei, siellä on... Kopteri... Toadi... Okei, näyttääkö se mulle jotain vai mikä on meininki? Vai tekikö se itsemurhaa? Nyt! Mitä täällä tapahtuu? Tappuuko se itsensä? Ei kun siinä on vaan tommonen ihan vitunmoinen tiputus. Okei, se näytti vaan tommoselta, että... että Mario vaan katsoi silleen, kun on kaikki muut toodit ollut silleen niinku tosi ystävällisiä. Ja silleen niinku, hei, mitä mies, täällä on tämmönen Starcoini. Nyt se toi olikin niinku itse tuhonen toodi. Ja sitten tota niin Mario vaan se, että hei Toad, mitä mies, on se, että mä en kestä! Et se vaan tipahtaa tonne, että... niin oliks sun se Starcoini vai ei? Vähän myöhäistä kysyy ehkä siinä vaiheessa. Tehdään tämmönen dive-bomppi. Kokeillaan uusi samanlainen suoraan tuohon melkein keskelle. Kyllä se lasketaan. No niin, nyt onkin aika nätti yhdistelmä. Voidaan niinku tupla lentää, jos se edes niin käytännössä toimii. Tästä se taisi kyllä hypätä se Toadi. Ja kyllä tässä on aika tiukka tiputus. Mennään tuon B-nappulon päälle. Mä en tiedä ollenkaan, mitä nappulaa mukana tässä pitää tällä hetkellä pohjassa. Mä pidän A-ta ja X-tä, ihan niinku varmuuden vuoksi. Jes! Ja one-appi sinne roskikseen. Kyllä, se olikin vähän tommonen remiksi, nopeampi versio tästä biisistä. Ja tämän mä haluan ehdottomasti... Jes! Ei hitto, onks tää liian myöhäistä? Onks mä näin... Tästä näkyy selviytyy. Nimittäin mä ajattelin, että en mä halua kuolla ton yhden, tota niin, ton Starcoinin. Hitto, tää on kyllä pelottavaa vetää tällä, kun... Mulla ei ole mitään luottoa, että tää menee tarpeeksi pitkälle, kun... Tää alkaa niinku tippumaan tosi nopeesti, kun menee tarpeeksi pitkälle. Ja... Nyt vetääs perseelteen tuon tolppaan. Noin. En tiedä, tykkäskö Mario, mutta mä ainakin tykkäsin. Se oli ihan siisti kenttä, vaikka tää oli ehdottomasti suunniteltu sitä varten, että sä pelaisit 3D päällä. Tota oli aika hankala arvioida, mutta meni ykkösellä kuitenkin. Siitä tulee lisäpisteitä. Ja sitten on linnan vuoro. Ja meillä on edelleen vielä toi 13 plussa puolella. Viimeksi taisi olla 16, mutta nyt saatiin tota niin, just äsken sopivasti toi 3 koinea tosta edellisestä kentästä. Saatiin näköjään 2 kentästä näistä 5. Se on ihan okei. Okay. Sitten lähdetään katsomaan, että mikä meininki täällä on. Melkkaan pitkään aikaan niitä Bowseria vastaan taitu tapellakaan, mutta kun... Oliko se vasta niinku ekassa Worldissa viimeksi? Mä en enää nimittäin muista. Tuntuu, että tässä on tapeltu pelkästään sitä Boom Boomia ja mikähän se toisen nimistä olisi niinku joku Bem Bem tai jotain sellaista, niin...
ei ole Bowser ollut kuin siinä ihan alkupuolella, niin nyt lähdetään katsomaan, että minkälaisia kikkoja sieltä tällä kertaa löytyy. Ja se, että miten sitä vastaan tapellaan, koska viimeksi mä vaan niin kuin menin kuolemattomuusfreimillä sen läpi, joka voisin kuvitella, että pelintekijöiden mielestä ei ole se niin kuin ratkaisu, millä näitä bossia yleensä kannattaa niin kuin hoitaa. Tää nyt ei mennyt ihan niin kuin piti. Okei, kokeillaan sitten ihan niin kuin oikeesti. Sitten kun mä oon valmis. Aha, okei, siinä onkin semmonen. Joo, niin sitten tänne mä ajattelinkin tästä ottaa. Joo. Tää on kyllä taas tätä vähän... vähän tämmöstä... Vähän säättöä. Kyllä tää tästä. Ei tää kupasta Bowserin kenttä, niin kyllähän tämä nyt... Mikähän Bowserin nappula siinä oli. No ei jäädä ihmettelemään. Tuolla on maali. Kyllä, sen verran kyllä huomasinkin. No eikä tässä sen kummempi. Ei siellä mitään Toadiakaan nyt näkynyt. Ei hitto. Okei, ei ollut liian myöhäistä. Ja sitten tämän saa tästä nätisti. Joo. Nää on mielenkiintoisen näköisiä noin mini lohikäärmepäät. Kun en mä nyt noita ihan lohikäärmeiskään kehtais kutsuu. Meinas vähän pirsi palaa, mutta ei kuitenkaan. Bowser. On siellä näkyy taas toi häntä tarjolla tuolla. Katsotaan, että minkälainen kuvio tässä on tällä kertaa, että voinko mä vaan niinku sniikkaa sen ohi jossain reunakohdassa. Esimerkiksi nyt. Hei hei, oli hyvä matsi. Katsotaan pääsenkö mä vaan niinku ihan nyt kylmästi Okei, kyllä se niinku aika nätisti otti minut kiinni sieltä. Et vittu, nyt on hyppä uudestaan päälle. Okei, silläkin on tommonen yhden kerran huijaus, että se voi hypätä niin pitkälle kuin sit huvittaa. Mut jos sä et on Mini Mario, niin homma kyllä toimii. Tosi helppo. Aino niin, tietenkin eihän se sitten ollutkaan Bowseri, vaan se oli Makikoopa. Nonniin. Sellaista se on. Sitten sniikattiin nätisti sisään. Mä olin valmis tappamaan nää, ja kun mä näen jotain liikkuvaa tällä linan sisällä. Mut olikin Toadia. Ja kokeillaan nyt sitä perkeikkahyppöä tuohon tolppaan. Ei. Uusi yritys. Tota ei laskettu. Siinä näköjään pitää olla momentumia, että siitä käy jotain. Mutta tässä on liian vähän liikkumatilaa kyllä. Okei, no normi. Normi tota niin long jumpi. Saan nyt luvan kelvata, koska tosiaan saanut sitä pyöräytästä tehtyä kunnolla. Ei aavistustakaan, missä tuo yksi Starkooni olisi ollut. Nää on kuitenkin tosi lineaarisia kenttiä, nää Bowser-kentät. Ja vitosvöldi oli siinä. Ja katsotaan, minkä näköistä niin toi kutonen tarjoilee. Ja kun tää niinku näytti aluksi aavikkopaikalle, niin kyllä tää nyt ehkä aavikkopaikassa voi kutsua, mutta oli tässä kyllä niinku muutakin. Mut ainakin muutama teemaan liittyvä. Ja katsotaan, minkä näköistä shitpostia toi Peach meille tällä kertaa tarjoilee. Jotain taas. Taas joku oikein herkullinen kidnappauskuva. Ja siellä oikein tota niin lifeja hommailtiin. Näin tässä sitten mikään kiire on sitä Peachia pelastaa. Mariokin oli tullut, että no ei tästä enää ihan mikään kiire. Lähetäis käymään tuolla kahvilla. Lähti menee paljon hitaammin. Ja tää... Onks tää niinku Taivas Worldi? Vai mikä? Kun ensimmäinen kenttä on kuitenkin vesipaikka. No, oli miten oli ne. 6-1. Torille ja silleen. Ja, aha. Lentäviä kaloja. Okei, näköjään se olikin merkattu, että sieltä tota, niin tulee tollanen iso kusipää. Chip-chipit on kyllä hauskan näköisiä. Tää Marion kimeä ääni on kyllä häiritsevä. Okei, nyt tän tehdään hätävara ratkaisu ja heitetään toi tulikukka tonne järveen. Ainakin melkein. Tässäkin kentässä arvostaisin suuresti Tanuki-liffiä. En tiedä, olisiko noilta kumpilta varmaan saanut semmosen just tota, niin ois hypännyt niitten päälle. Mut mä vaan rillendeerasin niitä. Ja nyt alkaa vaikuttaa aika lupaavasti siltä, että mä varmaan missannut jo yksi tai kaksi Starcoinia. Katsotaan, jos mennään tänne näin näppärästi ja kerätään nää, niin näistä kyllä harvemmin vissiin Starcoinia tätä ilmestyä. Kyllä näistä yleensä... No one-up on kyllä se, mikä mä niinku oikeesti kaikkein vähiten tässä pelissä nykyään haluan. Me ei tulla ikinä menettämään 71 lifea, ellei tätä niinku vedästä jotain niinku montaa kymmentä kertaa läpi, mutta siinäkin kohtaa on saanut jo niin monta lifea lisää sitten, että
Se ei pitäisi olla oikein mahdollista. Ja tää on kyllä tosi tyhmä tää takaperivoltti tässä pelissä. Okei, toi oli jo niinku viimeinen. Joo. Oi hitto, nyt muuten tulee perste. Ai ei, niinku osu perseeseen, niin mun pitää sanoa kyllä, mut kai se tota niin käy noinkin päin. Jos mä tota niin puhuinkin ton kalan näkökulmasta. Ja mun piti tässä niinku äsken pari kertaa tuossa laiturillakin tehdä jo se kuperkeikkahyppy. Kummallakaan kerralla se ei onnistunut äsken lopuksi, mun piti tehdä se myös ja sit se ei hyvännyt ollenkaan. Vähän vielä totuttelemista, kun mä oon tosiaan ikinä en käyttänyt sitä. Ja vedetään vielä rilluminaattipaikka. Katsotaan mikä meininki siellä on. Okei, tää onkin taas tämmönen piikkimesta. Ja mulla ei oo mitään power-appeja, joten täytyy sitten vaan aika pitkälti vaan niinku yrittää päästä hengissä terveeseen hyppään suoraan noihin piikkeihin. Ja ei helvetti, kun niillä on piikit noissa kyljessäkin. Okei, sain mä sen tän tästä näin. Nyt se boomerangikin on aika kiva, nimittäin mä en pääse ton poukiin läpi mitenkään. Jos se oli ton nimi ees, kun niinku en mä muista Marvioolista nimi. Onks tää vielä mut niinku ylemmäs myös tää hissi? Vastaus on ei. Tai joo, mutta en tajunnut. Pitäisikö tästä saada selvää nyt? Okei, mä olen tässä. Okei, tuolla vasemmassa reunassa on sellainen, mikä menee tosi korkealle. Okei, nyt päästiin. Ja tästä menee oikein nätisti vituiksi. Okei, puselitys tänne näin. Meninkö liian myöhään? Kyllä. No, mikä joku kuudes kerta toden sanoo. Ja nyt mennään tästä ihan suoraan. Eikä lähdetä hyppimään sivuttain, koska se on näköjään ennenkin mennyt pieleen, niin kuin äskenkin. Ja tästä saadaan rahaa! Jipii! Boing! Issillä yläkertään. Jaha, tää onkin taas ihan niinku tämmöstä työturvallista ympäristöä. Ja mä olin ihan varma, että mun long jump ei riitä, mut kokeilin kuitenkin. Nyt toi tämmönen vanha kunnon Indiana Jones meininki. Ei sillä, että mä siihen hirveesti kattonut niitä, mutta sen verran mäkin niistä tiedän, että siinä on aina tommonen kohta, että semmonen pallukka tulee perässä ja, tai joku kivi tai vastaava ja sitten on juostaa suoraan karkuun eikä että mennään sivuille. Tietysti voipi olla, että siinä ei ole sitten mahdollisuuksia mennä sivuille, mutta tää on taas niinku oikein niinku nätisti off topicia. Ja sieltä se poika on tullut kotiin. Ja okei, tää on tämmönen meininki. Nämä piikit lasken tästä näin nätisti. Noin. Ja sitten mennäänkin tonne perille asti. Ja saatiin yksi starcoini. Taas hurja suoritus. Mites tää toimii? Okei, ei yllättynyt. No, en mä kyllä ihan olettanutkaan. Hyppäsin liian myöhään. Mun mielestä on tosi outoa tässä, että pitää odottaa tommonen latausaika, että se tekee sen backflipin. Mä en tykkää siitä ollenkaan. Vaikka muuten mä tykkään tän pelin kontrollista kyllä tosi paljon, mutta se, että pitää odottaa, että se latautuu, niin se ei oo kivaa. Nyt kun toi pelikin oikein nätisti sanoi meille, että muista pitää taukoja tai tulee paskat pöksyyn, niin ei tässä varmaan auta muu kuin niin lopetella tää jakso tähän ja me ollaan menossa näköjään haamutaloon ensi kerralla. Joten kiitoksia seurasta ja nähdään ensi kerralla. Se on morjes!